moi taas! Ja tästä tulee mun mökki My Day Jutska Hommelin toinen osa. Ja tää on tosiaan seuraavan päivä. Käytiin tuolla Heinolassa jo veneellä ja täällä on aikamoinen tuuli. Joten ei voitu Pertun kanssa mennä ajaa veneellä tänään, joten nyt tulee ihan vain täältä mökiltä tätä videota. Mutta syötiin tosiaan siellä jätskit ja ostettiin vähän metrilakua ja kaikkea. Ihan vaan oltiin siellä ja käytiin vähän kaupassa. Ja mä sain kanespullon. Se on parasta limua, mitä voi ollakin mun mielestä. Mutta nyt teen jotain, koska täällä on niin kova tuuli, että täällä ei oikein voi mennä mihinkään ajan veneellä eikä uimaan. Ja se on niin kylmä, että... Niin. Mutta tervetuloa mökki My Dayn toiseen päivään. No niin, nyt olen vähän tossa, katsoin yhden leffan, joka oli aika vanha, koska se oli mustavalkoinen. Ja olen nyt kävelemässä laiturille päin, koska menen vähän heittele. No, menen kalastamaan tuohon laiturille vähän virvelle. Ja näin. Täällä on aika lämmin. Ei onneksi tuulekaan enää niin hirveästi mitä äsken tuuli. Jo. Ja no Olli huusi tuolla mulle joten, mutta nyt vähän kalastetaan. Tässä on mun tätä vähän sen, tää on näköjään kiinni tänne. Ottakaa hetki, mä otan toi. Moi taas. No niin, nyt on vähän toinen. Kuvasin tuossa joku aikaa sitten, aika kauankin aikaa sitten. Kello oli silloin jotain 4 ja kello on nyt melkein 8. Kello on itse asiassa 7:30. Ja ollaan tehty tässä vähän kaikkea. En vain ehtinyt kuvata, olen ollut vähän väsynyt, niin ei enää oikein jaksanutkaan. Niin nyt lähdetään Pertun kanssa vähän ajaa taas veneellä. Koska se on niin kivaa, mä kuvaan siitä vähän sen. Mutta nyt mä menen ensin vessaan. No niin, nyt on käyty vessassa. Nyt mä äkkiä juoksen tonne, koska mä pitäisi ihan just lähteä sinne ajan veneellä. Nyt mä menen tuonne alas. Juoksen tässä. Siellä. No niin, nyt käytiin vähän ajan veneellä. Oisin muuten kuvannut, mutta kun tuo on semmonen tuuli, että ei oikein pystynyt. Ja mä tekee jotain. Mä väsyttelen itsesti. Ja sitten, jos en keksi mitään kuvattavaa, niin varmaan editoin. Ja näin. Okei, ihan just. Joo, menen nyt tänne. Mitäs kuvat? My Dayta. Joo, noin. Nyt menen ottamaan yhden IG-kuvan. Nyt mennään Pertun kanssa vähän katsoa jotain hyviä IG-kuvapaikkoja. Ja näin. Siksi en kuvaa nyt vähän aikaa, kun mennään katsoa niitä. Ja muuten tossa takana on ihan itsesiisti valaistus, jos huomasitte. No niin, mä lopetan tän My Day nyt tähän. Tää oli vähän lyhyempi tämmönen My Day, mutta mä en oikein tänään ehtinyt kuvata, kun tänään niin paljon kaikkea häslinkiä. Käytiin tossa Pertun kanssa ottaa vähän Instagram-kuvia. En oo vielä julkaissut mitään, mutta kyllä tulee julkaistua. Ja näyttää niin jännältä, kun mun etukamera on siis tossa. Sitten mä katon jonnekin tonne päin. Siis mä katson tuota. Katson. Tuota. Näin. Se tässä stop-merkkiä tossa. No. Mutta ja lopetan tosiaan tämän My Dayn tähän. Toivottavasti tykkäsitte. Ja tää oli nyt mökki My Day osa 2 kunnollinen. Ei tule 3. osaa, jos odotatte sitä. Niin. Mutta me nähdään seuraavassa videossa. Ja se olisi moi moi! Oho.